Voi jumala, mä kirjoittamassa. No ei se mitään, ei se mitään. Kun siinä oli nyt 10 pelaajaa, mä että ei viivytä. Kyllä sitä ehtii jutella. Kato, kun ne siitä mun nimestä näkee, että Tohe pelaa, niin ne siitä tietää. Niin vittu, mä pitää mennä tuonne Akviniikin, minä tekee. Mä en osaa enää karttoja näkeä tehdä. Miten kartta... Aa, tosta näkyy kartat. Kartat, okko. Okay. Joo, kine, joo, kia tappo. No niin, se lentää nyt, koska tätä onkohan se. Brown self rep, Brown käppää. Se on impostor. Se oli nopea peli. Se lähti heti, kun sen tajus, että se ei edes... Kun etenkin jos pitkään viesti, niin siinä menee aina jonkin aika. Uusi peli, se ei kyllä kestänyt kauan. Yeah, crewmate, let's go! Selvä. Eiku niin, tossaan toi menikin. Älä tapa! En tapa. Okei, mä tiedän. Kato, kun en mä voi. Toi fix light tuli aikaisemmin, niin sä et oo, mä tuun sun perässä, koska mä tiedän. Joo, mä oon menossa korjaan niit koko ajan. Tähän aataan. Missä sä oot? Mä otan sun kai, mä en halua olla yksin, bro! No mä oon Storakessa nyt. Mä oon Storakessa. No siinähän, no siinähän sinä näytkin. No jos mun pitää mennä kafeet. Mä mulla on admin. Mä oon sä jätit mut, älä! Oh my god, mä teen tehtäviä. Mä veikän, että kun näistä tappaa. Nyt mun pitää mennä sekuuritun luokse. Mitä mä voin tästä mennä paskuta yksi joku tuossa kämppiin? Eikö tossakin näköjään on tehty? Mä odon sen saman. Mä heti kanselle, tai jos joku tulee. Älä! Taas meni valot. Älä! Tuon. Mä en aio mennä tohelle. En vitussa. Mä etkö luota minno? No. Tulee oikein tappuu, mut miks toi kämppii? Mistä sä voit tietää? Miks toi on tossa? Miks toi on tossa? Mä tiedän, toi oranssi on legit. Seuraava! Mitä vittua? No me ei paina nappia ja sanoa, että se on epäilyttävä. Joo, mä varon tota oranssi, niin oranssi on niin goofy ass, hänen äiti ei oo elämässä, hän yritti tappaa joku... Ihmiset! Ai siis joo. Niin kannibaalista eli, siis. Oh my fuck god! Eli oranssi. Ja taas! Oranssi vaan! Joo, oranssi on tässä! Kato! Oranssi! Nyt ne spämmii koko ajan. Tää hell. Nää spämmii koko ajan näitä valoa. Mene vittu! Joo, aha. Kyllä joo! Vituun paska! Jee! No ajata, nyt on ainakin puhumaan. Nyt on ainakin Nyt on ainakin semmoista porukkaa, ei ollu imposta, nyt on semmoista porukkaa, jotka ainakin puhuu tosi hyvin, kun aikaisemmin oli semmoisia... Eikö se ollu? Ei ollu. Mä sanoin orangesuus. Orangesuus. Ei, ja taas, koko ajan spämmii noita valoja kiinni. Sinne jotenkin tappaa. Mä oon muuta valmis tehtävissä. Kato mulle. Nyt on ainakin tosi puhu puhelin. En mä osaa sua puhua enää. Siis nyt on tosi puhelijaita. Niin pelaajia. Kun ennen oli sillä, että ne oli paljon hiljaa. Ei. Mut parempi niin, että nyt on puhelijaita. Ei! Tappako? Mä katon vähän kameroita hetken aikaa. Onks kaikki on elektrikaalis? En minä tiedä. Mä lähden ehkä nyt muualle täältä. Mä menen vaikka adminiin kattoo siihen juttuun, mistä näkee pelaajien paikat, missä mikäkin on. Ne. Pum. Tehty. Nyt mulla on tämä. Mikä komsi sä oot? Jaa. Lata. Voi että kun ne meni vaihtaa tuon näppäimen homman, niin siihen... Se vittu leftas! Näköjään. Niin sit se olisi parempi. No joo. Toivottavasti ne tulee pian.
tosin nyt Niki, menee. Niki, voi pas, joo mä huomasin. Aha. Joo mä tiedän, mä tiedän. Ehtänyt esiin. Idiots. Eni. Mä suuttu. It's idiots. Ah, niin sano. Enimistö skippas näköi. Tää no yksi niistä oli minä. Koska en ollut varma ketä äänessä. Mä en sano edes yhtään tehty. Joo, kik, joo, joo, okei, okay, nice, nice. No en minäkään. No niin nyt se on. Ei jumala, se ei mitään tekemään koko ajan. Puhutaan suomea vähän. Sopiiko, se tyyppi sanoo. Se urea niin, kuri. Niin, se sanookin, niin se, mutta kun täällä... Se on ainoa suomalainen täällä meidän kanssa, niin meillä pitää puhua englantia, että kaikki muutkin ymmärtää. Sanotaan se samalla aikaa. Sanotaan samalla aikaa. Miks mua vittu tämä sama juttu asteroidit saatana? Ai vihaakko näistä? No koko ajan kun nää, en mä edes osu näihin. 90 pitää saa vielä viimeinen. Mä missä osun niihin aina. Ei jumala, mitä tää on koko ajan kaikki painaa nappia. Toi sama tyyppi! Sä sanoo tolle suomeen, sä voit siellä puhua vaan itse vain, kun mä puhun suomea tyypille. Et oikein saa tai selvää. Koska mä veikkaan toi joku kolmosluokkalainen veikkaan. Koska... Kyllä. Koska se ei oo näköjään osaa enkkua. No mä sanoin sille tota... Tai siitä, että se tietää tän kanavan, niin se pystyy näkemään tän videon sitten. Okay. No se tulikin tää elektrikaali nyt, mutta... Tää urea body. Ai sä kerroit silleen, onks se... Menikö se jo kattoo? Siinä mä laitoin sit chattiin. En mä usko, että se on käynyt kattomassa, kun meidän peli on menossa. Nää sinä chatissa laitat mun kanava, onko se, että onko mä tubettaja, niin mä laitoin siihen sen mun kanavan nimen. Mun on pakko mennä. Tänne. Okei, vaihti menee tonne. Varmaan yrittää feikata, ettei tapa. Mä menen alas. Valkoinen menee tuolla storagessa, mä menen. Jaa, nyt se suomalainen. Vitu! Se on his! Koska se ei oo oranssi eikä kiki. Mitään ne on, aika paljon epäilivät, se niin se ei ollut kumpakaan. Se menee vittu syömään! Niin se, menee, ja sen takia pano nap... En tiiä. Kai sana AFK:ssa. Se voi olla siinä AFK:ssa. Sana AFK. Kaikki vaan hivittää, miksi on AFK. Voi olla joo. Musta tuntuu toi Turko on sininen valehtelee, koska se on sanonut, että se on sus ilman syytä. Musta tuntuu, mä epäilen tota Sajania. Ei, miksi ton vittu pitää seuraa? Aha, sitä lähti impostori, kun peli ei päättä. Voittoja, vaan en mä tuu ikinä näin. Tei siinä uusi peli. Niin mä sanoin, en oo yhtäis impostori, mä oon taas crewmate! Ai jaa. Taas kippaa on. Mun crewmate taas. No nyt on semmonen tuuri. Oletko sinä impostor? En ole. Mhm. Kuka nyt tunnustais? Täällä oli näköjään ovikin kiinni. Luke Mural! Menee tonne, mä seuraan tuota. Tuo tää salaa. Niin se meni. Ja nyt ei ole löytyy joku. No ai, yks äänsi tota Levanderia. Ainoastaan yks. Mä skippasin. Ei oo mitään haju, kuka voisi olla. Jos mulla on PC, mä pystyisin tehdä ton. Et mä toisin tehdä PC-striimei. Kun mä hankin Oculus VR-lasit. ASMR. Niin tää Among Us on oikeesti tosi jännä peli siitä, kun pitää aina selittää, kuka se mun raaja on. Ja sit aina jännittää, jos joku epäilyttävä ei seuraa ja tälleen näin. Niin tää on siitä tosi jännä tää.
Ja tästä oli muistaakseni olemassa joku VR-versiokin. Joo, mut se ei oo... Onko se pleikkare se? Ei oo pleikkarella, se on muistaakseni Oculusille ainoastaan. Elektrikaalissa tämä oli. Hetkinen, kippasin, koska ei mitään aju, kuka voisi olla. Ja kun Enginerki on päällä, mutta ei välttämättä kannata silleen aina olla, että ei se oo se, koska se on varmasti Enginer, mutta ei se saa, kun... Mistä sä tietää, mitä jos se vaikka onkin? Kiki, lähtikö se Kiki ylös? Mutta se on just itse jännä, kun sitä ei tiedä, että onko se vai eikö se oo. Okei, nääkin taskitkin on taas muuttunut. Niin. No tähän tuli päivitys tänne. Niinku toi kuitsatti, niin mun mielestä se meni vaan vaikeemmaksi. Niinku mitä ihmää, että mä en nyt ja onneksi on toi freesatti, mutta toi noin vaan hankaloittaa tota kuitsattia, kun se oli muuttunut ihan täysin. Kun tänne tuli minee ja tähän amoussii päivitys. Pappam! Mihin menee? Mä oon kohta tehnyt kaikki tehtävät. Joku venttasi! Joku venttasi tossa! No muista, joku muista venttasi, täällä joku on venttasi, se Enginer joku päällä. Venttasi. Niin voi olla, mut voi olla, et Enginer on kuollukkii. Pitis älä sano. Mä kuolen tässä, älä sano. Tää on mun vikataski. Let's go, mä oon tehnyt. Mä menen vittu karkuun. Minäkin oon tehnyt tehtävä. Ei, kun täällä mulla on vielä kolme taskia. Toi Levander vittu menee. Engineeri, ei oo, en oo minä. Taas! No! Nonni, yes. Voitettiin. Kiitos ton Levanderi ainoastaan, jolla oli justiin se kuvaake siinä, tai se transulippu. Otetaan vielä yksi. Vielä yksi peli otetaan. Ylänuoli, niin se liikut ylös. Alanuoli, se liikut alas. No harvoin se toisinpäin on. Katsotaanpa. Kyllä se toimii, mutta on paljon vaikeampi ja hitaampi mennä. Ihan kun olisi joku tämmönen botti menee sille Perse meni ohi, vittu! Joo, alkoi näkätä minun tattia. Toi näyttää niin kuin olisi joku botti, kun menee tolleen... silleen niin kuin kääntyy silleen terävästi. Aha, ja taas joku teki sabotaasi. Reaktor meltdown. Tää ohjaa vibraa täällä. Tärisee. Niin. Sulla on se värinätoimi. Mä oon ottanut sen pois päältä sen värinätoimi. Oon miettinyt, että pitäisikö joskus ottaa... Kun mä en oo vissiin... No en oo juuri ollenkaan käyttänyt koko aikana niistä värinätoimintoa, joka näissä nykyään on. Siinä Pleikka Vitosen ohjaamissa on... Jotain muitakin niinku liipasimmin, mitä on lukenut, niin niihinkin on tullut jotain semmosia vastuuksia ja semmosia kaikkia hienouksia. Mutta näissä Pleikka Nelosen ohjaimissa on tehty, että värisee. Niin mä voin, että voisi laittaa sen pää... Joo, kommunaatiosta kuoli! Oliko to? Ei käynyt kuinkaan, kun on tasatilan. Jännä, että se mukaan ei päälle ei minnu. Jaa. No pitääpäs vähän olla tarkkana ton sinisen kanssa. Ja sapotaasi.
Tää ei oo mikään paha ees, tää on itse asiassa helpoin sabota se mikä voi olla. Taas. Emmerisi! No niin, se oli minun peli tässä. Ja se oli minä! Mä tiedän, että missä menit sinne, niin mä tapoin tuon, kun sä jätit sen yksin. Niin sit alko... se oli minä. Minä olin. Ai jaa. Sä et tota niin se jaa. Me mennään nyt tonne... Tonne vaan. Minäpä seuraan sinua haamun. Tai siis niinku seuraan pysyn sun perässä. No ei tänne tekee feik... Vittu! Aha. Nyt se on bone. Ja nyt mä sain kombo! Mitä? Ekana! Tappi! Niin sä lennät menee, sitten menee toi toinen. No niin, koska se sanoo, että jos me sen on minä, tai punainen, niin sitten se on toi sininen. No niin, mä liftaan meidän jaksen enää. Miten vi... Tässä ei voi enää liivata, mitä vittua? Joo, moikka. Mä liftasin jo. Aha, okei. Okay. Ei siinä. Vaihdetaan peliä.